No, saat sä. Mä teen nyt Clash Royale video. Nyt, moikka. Mulla on täällä kaveri. Master Anton. Mister, ei master. Siis Mister. Mä oon kotona ja mulla on näin huono liittymä. Kivat Jep. Huono liittymä äiti sanoo koko ajan. Älkää siitä välittäkää. Ja mä palaan tässä koottua. Jep. Tää pitää volttaa täällä. Niin. Noika. On peideen aika. Niin. Ei muuta ole. Tuossa on aika hyvä. Huosaatko se? Ei muuta ole. Niin. Ei ole peidin aika. No niin. Ei, come on! Noniin. Mulla tuli Areena on se. 4. Mä olin padilla 6. Ja jos haluatte nähdä täytyy katsoa Clash Royale. Ei, come on! Please. Tää on ärsyttävä pelaaja. Noniin. Okei, mulla on tässä matsi kesken, toi sai toweri just alas. Onneksi ei King's Toweri oo vielä mennyt. Mä menen nyt juuren tähän. No joku vitsi Haluatko sä striimata? En mä tiedä. Toi on joku Arabia paikka varmaan. Japani. Muistatko? Minto. Todella. Nyt tulee hyvä hyökkäys. Mut tilatkaa ihmeessä ton LR kanava. Toi NR. Mä teen kanssa Clash Ja se on ihan totta. Jes, mä pilasin täysillä tän hyökkäyksen. Ei. Tässä on punainen tuolla. Varmaan. Ei jatku, se peli jatkuu, kun jos molemmilla vaan nyt. Mä voitin tällä. Mitä sä oot noin hyvä tässä? Mä en vaan kato mikä chesti. Ihan mulla on se ihmeen toinen se. Joo, se on aika paljon parempi. Se erilainen se. Se missä on musta, et siinä on. Mulla on ollut tää chesti. Mut sulla on tää. Niin, mulla on toi. Anteeksi, on toi. Mä voitin sen. Mulla on ollut kaikki nää. Ja se pitäis näkyä mun videolla. On peideen aika. Niin. Ja ärsyttävän se tulee tänne. Tää on niinku jalkapallo, okei. Nyt tää tulee pimeä. Anton. Oot sä level 3? Valitettavasti 1. Mä oon niin nuudi pelästä. Kato.
meidän ansiosta, meidän Clan Chest tuli 10 kautta 1. Ei kun 1 kautta 10. Ja mä oon jossain YouTube niin tossa. Ja mun äiti antoi mulle porkkan, niin älkää sitten ihmettelkö. Mä ihmettelen. Älkää sitten ihmettelkö, kun mun äiti antoi mulle porkkan. Niin. Tää saa yhtään ihmetellä. Tai turkettankaa. Ei juohia tässä ole. Topias pelaa vaan NHL ja sitten FIFA. Fifakko. Oliko siellä liian kylmää? Mulla on repes ne housut siellä. Ei. Mutta ei ole ollut siinä. Ei musta pitää olla. Mutta mulla on tää iPadilla. Kiitos. Wizard. Mutta ei ole enää, koska sehän meni rikki. Jos joku kysyy, että miksei tätä... Toi vuohi ohjaa tota. Mä menen pois. Jos toi vuohi ohjaa. Mä olin näin hyvä itse. Mä voin hakea sen mun autoni. Mä saan kohta ton uuden puhelimen, niin mä teen varmaan uuden kanavan ja sitten mä teen siihen introna. Ja se on varmaan autot, mutta ne on ihan sama silti. No niin. Edespäin. Niin, tilatkaa ihmeessä silti se kanava, joten niin ja niin. Niin on, niin. Sen nimi on varmaan banaani. Banaani. Fire. Oi. Onks joku videossa silleen? Raketti. Aika. Hei, jatka tota. Meinaa varmaan. Jep. Ei, sitten, anna. Auridis on oikeesti kiva. Vaikka se onkin aika tylsä. Vaikka Siellä ei oo kiva. Se on tyhjä paikka siis. Mutta tää video taisi olla tässä, joten... Tilatkaa moi. mun kanava. Joo. Mr. Anton siis, jos et muista. Joo, moi. Moi. Se kirjoitetaan MR Anton. Moikka. Moi.